Tämä on nyt meidän viimeinen yhteinen kerta tällä kurssilla. Toivottavasti olet saanut hyötyä tästä mentalisaatioteoriasta ja oppinut hyödyntämään sitä nimenomaan uhmakohtausten taltuttamisessa. Mutta ei siinä vielä kaikki. Tällä kertaa me suunnataan katse tiukasti tulevaisuuteen ja lisätään pienillä käytännön jutuilla sellaista hyvää sun arkeen, mikä rauhoittaa sun mieltä ja lisää sun ja lapsen keskinäisen suhteen vahvuutta ja turvallisuutta. Meille aikuisille nimittäin helposti käy niin, että me ajatellaan, että se uhman hoitaminen on nimenomaan se kriisitilanteessa jollain tapaa selviäminen, ja siinähän mekin ollaan neuvottu. Mutta iso osa tapahtuu itse asiassa ihan muissa kuvioissa. Silloin kun ollaan yhdessä, tehdään jotain kivaa, keskinäinen suhde vahvistuu ja uhmaamisen tarve vähenee. Itse asiassa jos vanhempi toimii niin, että aina kun lapsi on rauhallinen, hän puikahtaa vähän puuhailemaan omiaan, niin hän helposti tulee vahvistaneeksi lapsen uhmaa, koska hankalalla käytöksellä lapsi saa silloin vanhemman huomion. Mutta ei hätää, tästä päästään kyllä eteenpäin. Me annetaan tässä selkeitä vinkkejäkin sulle, päästään niihin kohta, mutta ensin me halutaan vähän tsempata. Nimittäin voi tuntua tosi hankalalta alkaa lisäämään sitä hyvää, jos elämä on pelkkää uhmasta toiseen tarpomista. Mutta usko pois, että se on mahdollista, sen muuttuminen. Sä oot tällä kurssilla sitä opiskelemassa ja motivaatiotahan sulla on. Lapsi kehittyy niin valtavaa tahtia, että on tosi harmi, jos aikuinen ei pysähdy siihen, että hei, mun ihana tyyppi, se on tossa kasvamassa. Kun aikuinen alkaa pitää lasta enemmän mielessään, niin lapsen ikään kuin lojaalius aikuista kohtaan kasvaa. Lapsi haluaa alkaa toimimaan aikuisen mukaan. Ja samanaikaisesti aikuisen omat mielikuvat lapsesta voi muuttua. Siitä hankalasta lapsesta voikin kuoriutua se kiva tyyppi, jonka kanssa on mukava puuhailla. Silloin kun suhteessa on semmoisia kivojakin aikoja, niin aikuinen yleensä kestää ne lapsen uhman tunteet ja uhmaamisen paljon helpommin. Ja nyt niihin vinkkeihin. Vähemmän on enemmän. Tarkista, eläksä oikeasti sun arvojen mukaista elämää. Jotenkin tuntuu, että joskus on kauhean vaikea luoda semmoista rauhallisuutta ja rytmiä, joka on lapsille tosi tärkeä. Ei he jaksa vaan juosta paikasta toiseen ja kehittyä niin valtavasti koko ajan. Osa uhmakohtauksista on pelkkää uupumusta. Toisekskin muista, että aika niin kuin pieni arkinen, sun mielestä ihan niin kuin tommonen peruspäivä vaan, niin se on lapselle valtavan tärkeä. Sä haet hänet hoidosta, sä muistat hänen nimensä, ja jos et muista, niin kutsut häntä kultaiseksi tai jollain muulla semmoisella mukavalla sanalla. Sä katsot häntä silmiin ja hymyilet, ainakin näytät siltä, että kuuntelet, vaikka päässä pyörisi jotain ihan muuta. Annat jotain ruokaa, aina voitto, peittelet, pusuttelet, ehkä luet iltakirjan. Huikeen upea päivä lapsen kehitykselle. Ja sitten on kyllä niin, että ne päivät kuuluu myös arkeen. Ne ei pilaa teidän koko suhdetta. Sitten kun niitä rupeaa tulee putkeen monta, niin mietit, että okei, mikä olisi perspektiivi vaikka 10 vuoden päästä? Mitä mä silloin ajattelisin tästä ajanjaksosta? Keskimääräisyys ratkaisee. Ei yksittäiset huonot päivät, viikot tai edes kuukaudet. Leikki ja leikkisyys. Hyvän lisäämiseen suhteessa on yksi aivan pettämättömän mahtava keino, ja se on leikki ja leikkisyys. Ja se perustuu ihan sellaiseen tieteelliseen faktaan, aivofaktaan. Me tiedetään, että sellaiset palkitsevat, jaetut, mukavat hetket laittaa aivoissa liikkeelle sellaisia aineita, jotka vahvistaa kiintymystä. Ne lisää perusturvallisuutta, kykyä oppia ja sitä kautta teidän suhde saa polttoainetta. Läsnä oleva leikkisyys lapsen kanssa vaikuttaa myös usein uhmakohtausten vähenemiseen ja lapsen keskittymiskyvyn lisääntymiseen. Se on semmoista läsnäolon voimaa. Se on todella tuhtia vastalääkettä kiukusta uupuneille. Ja sä voit kokeilla tätä niin, että alat ottaa 10-15 minuuttia päivittäin sellaista aikaa, missä laitat ihan kännykän veks. Oot lapsen kanssa. Seuraat hänen aloitteitaan, katot mistä hän pitää
lähdet liittymään siihen mukaan. Ihan vaan se läsnäolevuus ja se, että te teette jotain niin, että sä eläydyt hänen oloihinsa ja seurailet ja liityt hänen leikkiinsä. Niin kun tätä tekee ehkä just sen vartin verran, viikon tai 2, niin mä sanoisin, että siinä on jo isoja eväitä sille, että suhde alkaa vahvistua. Kaikki aikuiset ei nauti niin hirveästi niistä vuorosanojen keksimisleikeistä tai jostain keppihevosen harjailusta, mutta ei hätää. Leikkiä voi olla esimerkiksi peuhaaminen, riehuminen, hirveän tärkeää myös lapsen itsesäätelyn ja tunnesäätelyn kehitykselle. Tai ihan vaan se, että lisää leikkisyyttä arkeen. Esimerkiksi ei tarvitse kuin tällaiset päähän ja ihan tavanomainen ruokailuhetki tai hampaiden harjaus tai aamuherätys niin muuttuukin kivaksi leikiksi. Pari vuorovaikutusleikki-ideaa. Tehdään vähän tilaa leikille. Vinkura. Se on vuorovaikutuksellinen piirustusleikki, jossa toinen piirtää mitään esittämättömän vinkuran. Ja toinen täydentää sen joksikin. Jäätelötötterö. Varsinkin pienempien uhmisten kanssa toimii yllättävän hyvin saippuakuplat. Kannattaa siis laittaa nämä vaikka omaan työlaukkuun ja tarvittaessa sit kaivaa ne sieltä esiin. Mäpä demonstroin. Puhalletaan ensin kupla ja otetaan se kiinni. Näin. Nyt kuules, Janna. Osaatkohan sä rikkoa tän sun pikkurillin? Ota pikkurilli esiin. Noniin, 1, 2, 3. Vau, sulla on tosi taitava pikkurilli, hyvä. Mut osaako sun kyynärpää rikkoa tätä? Oot sä varma? Testataan. Mä otan täältä. Noniin, nyt kun mä sanon Janna, niin saat rikkoa tän. Kalle, Julia, Janna. Osasit! Osaakohan Laamu? Luulet sä, että Laamukin osais, kuule. Nyt testataan Laamun kuonon taitavuutta. No niin, Laamu. Mä lasken 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mahtavaa. Kyllä on taitavat Janna ja Laamu. Hernepussin pudottaminen on klassikkoleikki. Se on ihan hirveän hauskaa. Ja itse asiassa lapsi saa tässä myös pikkusen säätelytreeniä. Annat lapselle jonkun merkin, jota hänen pitää odottaa. Mutta muista, että idea on kuitenkin hauskanpito ensisijaisesti, eikä odottaminen. Sitten otapa kuule kiinni tää hernepussi, sit kun mä sanon popcornia. Oot sä valmis? Jätski, karkki, suklaa, limu, popcorni. Osasit! Taitava! Sitten piilonen. Aina yhtä riemastuttavaa ja yllättävän isotkin lapset nauttii siitä, kun ne tulee löydetyksi. Se on sitä paitsi hirveän terapeuttista. Me näytetään. Te voitte leikkiä sit piilosta vähän paremmissa paikoissa, mutta me näytetään tää nyt tässä pöydän ääressä. Noniin, laitetaan sut piiloon. Missä on Janna? Tuntuisiko täällä jotain tuttua? Mitä? Ihan tämmönen tutun tuntunen pää. Nyt täytyy kurkata, kuka siellä on. Moi! Hoiva ja hoivaavuus. Silloin kun lapsen uhma-kohtauksissa molemmat teistä joutuu koetukselle, niin on ihan hirveän tärkeää muistaa arjessa hoiva. Kehu lasta, kannusta häntä sanoilla, kehu jo yrittämisestä. Ihanasti laitoit sen astian tiskipöydälle ja hei, kiva kun sä lainasit sun veljelle tota lelua. Tällaiset pienet aloitteet ja niiden huomiointi voi olla yllättävän tärkeitä. Se vahvistaa teidän suhdetta ja se on erittäin hoivaavaa. Sanojen lisäksi hoivaavuutta on tietysti kosketus. Ota lapsi syliin mahdollisimman paljon, silittele häntä, ota kainaloon, pötkötelkää yhdessä. Joku isompi lapsi voi tykätä hieronnasta, hartia- tai jalkahieronnasta. Tai sitten toiset voi tykätä semmoista jalkakylvystä. Se on aika hauskaa, kun sinne laittaa vähän saippua ja puhaltelee pillillä, niin siitä saa peräti porekylvyn aikaiseksi.
No sitten myös hoivaavuutta on se, että alkaa lapsen kanssa puhua siitä vaikka kun hän oli pieni. Muistella niitä hetkiä. Mikäs reissu se oli ja mitä silloin tehtiin ja minkälainen sä pienenä olit. Todella monet lapset janoaa kuulla näitä. Ja he haluaa kuulla sen takia, että he kuulee sun äänestä, miten tärkeitä he sulle on. Ja se on myös tarinaa siitä, miten teidän suhde on kehittynyt. Jos päivällä on ollut riitaa, niin muista palauttaa yhteys lapseen. Ota aloite. Oo se aikuinen, joka sanoo, että hei, tuli harmia. Mä haluaisin, että tuut tähän mun viekkuun ja korjataan tää riita. Huomenna on parempi päivä. Ja sit koita muistaa hoiva myös sua itseä kohtaan. Kun on ollut hankalaa, niin sun täytyy myös itseä silloin hoivata, palkita, muistaa kehua ja myös ihan vaan jo yrittämisestä. Mielenkieli. Tunteiden sanottamisesta me puhuttiinkin jo, mutta lisäksi on tärkeää antaa lapselle muitakin sanoja, jotka liittyy niin kuin mielen toimintaan. Unelmat, haaveet, toiveet, uskomukset, ajatukset, väärinkäsitykset, muistot. Kyselykäinen lapsi voi olla aika rasittava, koska aamu 5 tulee sen tapaisia kysymyksiä kuin, että mistä tämä maailma on syntynyt ja voiko tonnikalat lentää. Mutta aikuisen ei kannata ryhtyä vastausautomaatiksi, vaan kiinnostua tästä lapsen kysymyksestä ja siitä, että mitä hän itse siitä mahtaa ajatella. Pääset tutustumaan lapsen mieleen, hänen ihaniin ajatuksiinsa, sen sijaan tuskastut, kun yrität googlata tietoa tonnikalojen elintavoista. Muista erimielisyyden hetkellä arvostaa lapsen ajatusta, vaikka se olisi erilainen kuin sinun. Ei kannata jäädä inttämään jostain asioista, jotka ei kuitenkaan ratkeaisi siitä. Jos lapsi vaikka toivoo lemmikkiä, ja sä tiedät, että semmoista ei teille todellakaan tule. Älä jää inttämään sitä, tuleeko vai ei. Kiinnostu siitä lapsen ideasta. Millainen lemmikki se olisi, mitä sen kanssa voisi puuhailla. Anna se lapsen mielikuvituksen ja unelman lentää. Pidin sinua mielessä koko päivän. Tavallinen työpäivä erossa voi lapsen näkökulmasta olla paljon pidempi kuin mitä itse tulee ehkä ajatelleeksikaan. Ja silloin on tärkeää, että sen erossaolon jälkeen palauttaa sen yhteyden ja kertoo lapselle, että mä kyllä ajattelin sua. Ja tätä ei tarvitse tehdä sillain perinteisesti kysyä, että mitä teillä oli ruuaksi tänään, vaan sä voit kertoa, että kun mä olin töissä ja mun työkaverit alkoi juttelemaan niiden harrastuksista, niin mä ajattelin, että mitäköhän sä just nyt teet. Sillä tavalla lapsi kokee, että hän on ollut sun mielessä. Tämmöinen vanha sanonta, poissa silmistä, poissa mielestä, on kyllä ihmissuhteiden kannalta ihan pönttö. Mielessä pitämiseen ja siihen yhteyden uudelleen rakentamiseen liittyen olisi yksi hyvä vinkki. Keksikää teidän perheelle yhdessä yhteinen tervehdys, johon lapsi voi tuoda oman osuutensa ja sinä oman osuutesi. Ja sillä tavalla käyttäkää sitä yhdessä keksittyä tervehdystä aina kun te eroatte ja aina kun te tapaatte. Se luo ihan mieletöntä yhteyden ja jälleen näkemisen riemua ja lujittaa teidän suhdetta. Päästä mielestä. Vaikka me just sanottiin, että pidä lasta mielessä, niin ei sun nyt koko päivää oikeasti tarvitse ajatella häntä. Sä voit puuhailla omia, joku muu hoitaa sillä välin. Sitten kun te palaatte yhteen, sit vasta otat hänet uudelleen vahvasti mieleesi. Sä tarvitset myös, jotta sä jaksat omaa aikaa ja sellaisia ihmisiä, jotka mentalisoi sua ja joiden kanssa on ihana olla, jos tuntuu, että ne tajuu sua. Älä jää liian yksin. Rakenna joka päivään joku sellainen hetki, jossa sulla on hyvä olla. Jos se ei ole mahdollista ihan fyysisesti, niin rakenna se edes sun mieleen. Muistele jotain tärkeää tilannetta, tuoksuja, tuntuja. Rakenna mahdollisimman elävä mielikuva. Me sanotaan nyt hei hei, mutta haluttaisiin jättää sulle vielä yksi ajatus. Muistele sun elämää. Kuka on tai on ollut sulle semmoinen tärkeä, mentalisoiva, psyykkisesti turvallinen aikuinen? Joku, joka on tajunnut sua. Joku, joka ei ollut sarkastinen tai mitätöivä, vaan aidon välittävä.
joka uskoi sun tarkoittaneen hyvää, vaikka sä mokasit. Jonka kanssa sai ilmaista omia tunteita, olla vaikka ihan mahdoton hetkittäin. Joka näki, kun sä ponnistelit, vaikka et ehkä onnistunut. Joka tuntui tajuavan sun vitsejä ja ylipäätään, mitä sä yritit sanoa. Joku, joka kuunteli sun unia ja haaveita ja antoi sun unelmoida. Joku, jonka kanssa ei tarvinnut punnita kaikkia sanojaan, vaan pystyi luottamaan, että erimielisyydet kyllä selvitetään. Ja hei, nyt sun lapsi saa kokea sen. Sun kanssa!